Nyt pannaan hyvät pihvit siihen. Noin. Panna tuohon noin. Sitten me pannaan veneen siihen noin. Pikku vene. Paatti. Nyt minun pitää nostaa tuo pois. Jees! Oi. Oi. Ja nau. Älä tukehdu. เดี๋ยวถามมันซุกได้อพี่น้องไปที่นี้เพิ่นอบนี่ล่ะถ้าเบิ่งตอนซุก Nau. Hyvä. ว่าละมี Nyt odotetaan noin Monta... 40 minuuttia. โอเค Mittari näyttää. mittari näytä Mm. โอเค Ja, nyt hyvä.